muistan esimerkiksi ensimmäisen shown aikana, kun Armin & Danny tuli viikkoa aikaisemmin laivaan ennen kuin edes työtä aloitettiin, niin ensimmäisenä Armi oli tietysti kerennyt tyypilliseen tapaansa. Siistinä ihmisenä hän halusi, että aina pukuhuoneet ja kaikki oli tosi nättejä, siellä oli kukkia ja muita, ja me tekniikan kaverit oltiin hallittu niitä tiloja aikaisemmin. Niin kun me oltiin oltu kahvilla, niin Armi oli imuroinut, järjestänyt meidän tekniikan huoneen, laittanut pöytäliinat ja kukkia, mikä oli tietysti kivaa, mutta sen jälkeen me ei löydetty enää mitään meidän omia tavaroitamme. Jolloin sitten pienellä huomautuksella solettiin, että sovitaan niin, että yhdessä mietitään aina mitä tehdään. Ja tämä oli kyllä Armille hyvin tyypillistä sillä tavalla, että hän oli niin toiminnan ihminen, että kun piti lavasten verhoja lyhentää, ja laivassa oli ompelija, mutta kun ompelijalla oli kiireitä, muitakin asioita, niin Armi otti lankaa ja neulan ja rupesi semmoista 10 metrin isoa verhoa ompelemaan, otti 5 senttiä sieltä alareunasta ja ompeli käsin 2-3 tuntia sitä ja valittamatta mitään. Ja samalla piti laulaa välillä, käydä harjoittelemassa ja laulamassa, ja hän palasi sitten verhon luokse ompelemaan sitä, kun ei ollut muuta tekemistä. Armi oli hyvin semmoinen herkkä ja herttainen ihminen, ja meistä tuli Armin kanssa tosi hyvät kaveritkin, että me kyllä monta kertaa vapaa-aikanakin istuttiin ja höpötettiin kaikkiin, mutta se on kyllä kumma asia, että kun tällä alalla on, niin kyllä ne asiat melkein pyörii sitten näissä samoissa ympyröissä, mutta että meillä oli Armin kanssa tosi kivaa monta kertaa, että mun mielestä Armi oli semmoinen hyvä tuulahdus, koska hän oli erittäin lahjakas näyttelemään. Eli kun hän lauloi kappaleita ja esitti, muistan just Albatrossilla, jolloin vedettiin näitä showta, niin siis mun mielestä oli ihan uskomatonta, miten ihana se oli. Tämmöisen ryhmän voima oli se, että kaikki tekivät niin kuin voitavansa ja auttoi monessa asioissa yli rajojen. Ja esimerkiksi sitten vähän myöhemmin niin samalla lailla tästä Armin osallistumisen innoittamana, niin meidän tanssijat esimerkiksi, niistä koulutettiin yhdelle kiertueelle roudareita, koska ei ollut mitään mahdollisuutta ottaa 5 tai 6 ylimääräistä roudaria mukaan, kun niitä oli jo 5, niin tytölle opetettiin sitten korkokengät jalassa, ne kyllä aina roudas, niin opetettiin laittamaan DMX-piuhoja kiinni ja värivaihtajia ja valoja, ja jokaisella oli tarkkaan määritetty oma pieni tehtävänsä, joka auttoi sitten tekniikkaa aivan valtavasti. Ja se huomattiin kyllä näissä konserttisaleissakin, kun ihmiset ihmetteli, kun sieltä pölähti ensin 5 karvasta tekniikkoa kantojen hikipäässä raskaita tavaroita, niin sitten tuli Danny Haalareissa korkokengät jalassa, Teresa de Rita ja Mari Kakko ynnä muut, jotka nykyisin tuolla televisiossa heiluu, niin tulivat roudaamaan sitten hanskat kädessä sinne ja punaiset kynnet vilkkuen tekniikkaa paikalla, ja se toimi tosi hienosti, mutta se oli tämmöinen yhteishengen rakentuminen niinä vuosina, joka on jatkunut ihan tähän päivään asti.